Mä oon nyt 8 vuotta työkseni kuunnellut, minkälaista kärsimystä tässä kaupungissa on. Mä oon todennut, että keskellä ennennäkemätöntä vaurautta Suomessa ihmiset voi huonosti. Hyvinvointi on jotain muuta kuin pelkästään bruttokansantuotetta. Hyvinvointi tarkoittaa sitä, että ihmiset vois hyvin. Ja mä oon ajatellut, että olisiko mahdollista politisoida jotkut niistä suurista kärsimyksen lähteistä, jotka tällä hetkellä näyttää siltä, että ne ei ole koskaan päätynyt sinne, missä isoista asioista päätetään. Yksi näistä aika isoista kärsimyksen lähteistä on masennus. Se on kaikissa ikäluokissa. Se koskettaa tasapuolisesti vanhoja ja nuoria. Ja yksi mun peruskysymyksistä kuuluu, että minkä vuoksi Suomessa nuoren on niin vaikea päästä terapiaan. Mun toinen kysymys on, että miten on mahdollista, että ilman minkäännäköistä kansalaiskeskustelua me ollaan jätetty eläkeläiset mielenterveysongelmissa kanssa täysin yksin. Tiesitkö, että kun eläkeläinen ottaa yhteyttä mielenterveystoimistoon tai siis psykiatrian poliklinikalle, niin hänen on hyvin vaikea saada sieltä aikoja. Se ei johdu psykiatrian poliklinikoiden pahuudesta, vaan se johtuu siitä, että niiden resurssit on riittämättömät. Ja tällä hetkellä niiden aika menee siihen, että ne pitää työssäkäyvien ihmisten pallon kasassa. Sen takia Suomessa joka toinen päivä yli 65-vuotias tekee itsemurhaa. Kolmas iso juttu on kysymys siitä, miten me saadaan hyvinvointimalli jatkumaan. Mun vaaliseminaarissa käytti puheenvuoron kansleri Aatto Prihti, joka on HUSin hallituksen puheenjohtaja. Ja hän sanoi, että muutaman vuoden sisällä hyvinvointimalli murenee terveydenhuollon ja sosiaalihuollon piirissä, ei suinkaan kustannuskriiseihin, vaan pelkästään siitä syystä, että työvoima loppuu Suomessa. Ja kenelläkään ei näytä olevan mitään strategiaa sen suhteen, että mitä tapahtuu, kun muutamassa vuodessa pelkästään HUSista poistuu 50% sairaanhoitohenkilökuntaa eläkkeelle. Silloin ei auta se, että lisätään 20 000 vakanssia, niin kuin nyt paneeleissa kerskutaan ja sanotaan, vakanssi ei pese sua, ei rokota sua, ei tee mitään toimenpiteitä, siihen tarvitaan ihmisiä. Mä oon ihan vakuuttunut siitä, että tulevaisuudessa me selvitään vaan, jos me saadaan kaikki mukaan talkoisiin. Ja silloin me tarvitaan niin omaishoitajat kuin kaikki vapaaehtoiset, kuin myöskin työnantajat mukaan yhteisiin talkoisiin. Mä oon päättänyt lähteä mukaan tähän kampanjaan sen takia, että ihmisen hätä tarvitsee äänen. Yksin mä en saa paljon aikaiseksi, mutta yhdessä me voidaan tehdä suuria. Uskon, että on tullut semmoinen aika, jolloin hyvinvointi Suomessa aletaan ottaa huomioon myöskin se, että ihmiset ihan oikeasti keskellä vaurauttansa ei voi hyvin. Ja sen takia me tarvitaan niitä ihmisiä, jotka vie tämän hädän sinne, missä tehdään isoja päätöksiä. Sellaisia päätöksiä, joissa jaetaan myöskin taloudellisia resursseja siihen esimerkiksi, että jokainen nuori, joka tarvitsee terapiaa, saa sen tarvitsemansa hoidon. Vanhusta ei jätetä yksin.